No niin, tuossa äsken testattiin tää Monster Ripped. Nyt testattavana tällainen Rainbow Cola. Tai joku käynyt vähän ottamassa jo. Ei ainakaan minä. Kartas tänne tuoppi. Saa kyllä pelkkää vaahto. No niin, maistetaan sitten. Joo, eli siis tää maksaa euro 6 tuolla Persen Marketissa eli Ash Marketissa. Ja kyllä minä mieluummin tätä ostaisin kuin sitä kallista kokista. Maistuu ihan samalta ja ehkä paremmaltakin. Ja varsinkin köyhille tyypille tällainen kokis on ihan vitu hyvä ostos sillai. Suosittelen ostaa tätä, koska tää on vitu halpaa ja hyvän makusta, voittaa tavallisen kokiksi. Sellainen 7-0.